Hei, me alamme valmistautumaan vuoteen 2006, jolloin kisat käytiin Ateenassa. Kuka tämän kisan muuten voitti? Huutakaa sen nimi, come on! Totta, munassa Lordi näytti koko maailmalle hallelujan paikan. Ja tässä hän on, Missy Lordi! Joo, hei. Hei vaan. Mä aloin oikein miettiä, että kuka sen voitti. Mut joo, oli se. Missä vaiheessa sä, Lordi, itse aloit uskoa tähän voittoon siellä Ateenassa? No varmaan siinä vaiheessa, kun niitä pisteitä tuli reippaammin kuin muille. Kyllä se aika selkeä, että siinä kohtaa on. Joo. No en tiedä siinä pisteen laskuaikana, mutta mullahan on semmoinen vamma, että mullahan ei ole kilpailuviettiä. Et parempi tämä kysymys olisi sitten niinku silloisille bändityypeille tai sitten niinku delegaatiotyypeille, jotka oli aivan innoissaan koko ajan. Mie vaan niinku ajattelin, että no joo, niin no Jaana tietää, Jaana muistaa, kun siis mie en niinku oikein osaa ressata, enkä mie oikein osaa tolleen näin nimeltä. Katoivat, että no okei, näyttää siltä, että todennäköisesti ehkä. Jaana oli silloin paikan päällä Ateenassa selostamassa Askon ja Heikin kanssa. Te 300 mahduitte sinne koppiin, mutta sut tultiin hakemaan kopista noin 10 minuuttia ennen lähetyksen päättymistä, niin sä varmaan silloin tiesit, että sua ollaan viemässä lavalle tekemään voittajan haastattelua. Siinä oli joku, siis oli varoitettu kaikkia kommentaattoreita, että sitä aina kun kyseisen maan kun voittaa, niin sieltä kopista joku pääsee lavalle. Niin, mun mielestä tuntuu, että Paussasen Heikki oli vissiin lähdössä ohjelman ihan alussa jo haastattelemaan. Mutta kyllähän siis tieshän se jo siellä niinku paikan päällä, kun me saavuttiin Ateenaan, oliko pari viikkoa aikaisemmin. Olihan se tunnelma ja se kiinnostus niinku Suomen edustaja Lordia kohtaan ihan käsittämätön. Ihmiset juoksi perässä ja kaduilla monsters. Niin, no tiesittekö te sen sitten, tai tehän saatatte nähdä sen eron siis muihin artisteihin, mutta mehän nähtiin vaan omalta puolelta aitaa se on. Mutta sen aisti ja sen ties, sen yleisen kiinnostuksen, joka oli niin paljon suurempaa kuin aikaisemmin, niin siitä pystyy vähän miettimään, että tästä saattaa tapahtua jotain positiivista, erilaista ja historiallista ja niin siinä käy. Susta, Lordi, on tullut kesto-Euroviisutähti. Noin parin 3 vuoden välein sä aina palaat Euroviisulavalle vierailemaan. Miltä se tuntuu? No kivaahan se on. Eihän siinä mitään. Siis viisuthan on niinku, mullahan oli muutama vuosi sitten heti viisujen jälkeen, niin mulla oli pientä kipuilua tämän asian. Ja meidän bändissä oli sitä, että kun tuntui, että ei oteta minkään muun kautta, että meillä ei ole mitään muuta arvoa, kun kaikki nähdään vaan niinku viisujen kautta. Mutta sittemmin niin on niinku, siis minä olen ylpeä siitä, että me ollaan osa viisuhistoriaa ja minä olen ylpeä siitä, että viisut on osa meidän historiaa. Että siis se on aika siistiä. Se on siistiä. Ja tiedätkö, Euroviisut on tällä hetkellä isompi kuin koskaan. Kiitos YouTuben ja sosiaalisen median. Niin. Ja mä väitän, että Lordi teki niistä isomman ja globaalin ilmiön. Että tässä reilun 10 vuoden aikana tämä homma on vaan kasvanut. No ei me ainakaan vasitella tehty. Sori. Ihan mahtavaa. Hei, meillä on nytten vielä yhteys Lordin suurfaniin Kaisaan. Moi. Moi Mikko. No missä sä, Kaisa, olit, kun Lordi voitti? No mä olin siis kotona emännöimässä meidän Kallio Jury viisukatsomoa, kuten joka vuosi. Ja mehän seottiin täysin. Niin, hei, mutta nyt Kaisa, sulla on elämäsi tilaisuus keskustella Lordin kanssa ja kertoa tästä historiallisesta merkityksestä. Ole hyvä. No ensinnäkin, Mr. Lordi, suurkiitos. Aivan niin kuin mielettömät, olet tarjonnut meidän elämään valtavasti iloa. Hei vaan. Joo, hei. Mutta siis meillä siis bileet oli ja siinä kun voitto alkoi selvitä, niin mulla alkoi puhelin pirisemään. Kaikki kaverit tiesivät, että mä oon pitkän linjan viisufani. Ne arveli, että mulla on varmaan parhaat bileet kaupungissa. Ja pian oli koko Helsinki mun 42 neliöön ahtautuneena ja vähän ylikin Helsinkiä. Sieltä tuli jengiä Kiravalta ja pitkin Etelä-Suomea. Mä en tiedä paljon, siellä oli varmaan 100 ihmistä siihen asuntoon ahtautuneena. Bileet jatkui joku viikon. Seuraavana aamuna siellä oli kaikki rikki. Mulla ei ollut ainuttakaan ehjää astia. Verhotankot oli tullut alas, ikkunat oli rikki, siis niin tuolit oli paskana. Mä olin onnellisempi kuin koskaan. Bileet jatkui viikon. Mua ei harmita mikään. Niin se oli siis sun isännöitsijältä, kun tuli se lasku, eiks niin? Sehän meni piikkiin. Kiitos, Kaisa. Mä voin samaistua tuohon tunteeseen. Ihanaa, että tulit mukaan lähetykseen. Mutta hei, Lordi, sullakin on yksi ainakin voittotarina vielä kertomatta.
Niin siis tästä pokaalista. Joo, just niin. Tämä legendaarinen viisupokaali, joka oli sellainen lasinen häkkärä, jossa on se sydän ja tälleen näin, niin sehän oli hauskaa, että sehän säilyi ehjänä sillä stagella, kun se annettiin, niin se kesti ehkä, mitäs me laskesi, semmoinen 5-6 tuntia sen jälkeen, koska sitten kun me lennettiin Suomeen, niin se oli sen verran painava, että me ei saatu ottaa sitä käsimatkatavaroihin, vaan se piti laittaa ruumaan. Ja paskaksihan se meni, että sehän on tätä nykyään se oli se joku 5 tuntia, se oli ehjänä, että nykyään se on sitten niinku 2 kappaleena, mutta ei ole tullut korjattua sitä, no siinähän nyt on, että ton näköinen se on nykyään, koska se on, mutta tavallaan kun siis se on nyt se juttu, että se hajosi siis matkalla Ateenasta Helsinkiin. Mutta onhan toi aika rock'n'roll kuitenkin. No onhan se nyt mitään. Helvetti ehjänä mikä se. Mutta Lordilla on meille myös tiedotusasiaa. Ai niin, miehän tähän pysteihin liittyen. Joo. No siis meillä on tasan viikon päästä, kun nythän melkein viikon päästä tulee 14 vuotta tosta täyteen, niin meillä on tällainen Livestream. Mikä? Livestream, eli striimikeikka Napapiiriltä, Rovaniemeltä, jossa me vetään niinku 3 tunnin setti. Me vetään se yksikin biisi siinä, mutta me lähinnä vetään niinku fanien toivomia biisejä. Ja monet on niistä sellaisia, että me ei ole koskaan vedetty niitä livenä. Siellä on musta niinku dingo-coveri ja sen sellaista ja kaikkea erikoista. Että fanit, tehtiin se virhe, että pyydettiin faneilta, että antakaa sehotuksia, niin te saatte päättää. Ja nythän sitä ollaan sitten oltu helisemässä, kun eihän ne setit tai se setti ei niin vastaa ollenkaan sitä, mitä me ollaan ruukattu soittaa. Niin kuin joku 27 biisiä tai jotain. Niistä on niin varmaan 3 sellaista, jota me ollaan soitettu. Mikä Dingon biisi? Ihanaa. Se on House, eli Autiotalo. Me tehtiin Dingo Tributelle joskus vuosia sitten se, mutta me ei ole koskaan soitettu sitä livenä. Että Ai vitsi. on muuten haastava kappale. Voi kuvitella. Joo, Kova, no tämä haluan kyllä nähdä. No se kannattaa katsoa, se löytyy sieltä internetistä sitten ensi perjantaina. Ja aivan mahtavaa. Hei, nämä Livestream-konsertit nyt nousee, kun Sonjallakin on tulossa 1 ja tästä tulee juttu. Mutta hei, palkinnot seuraa Lordia yhä ja tiedotusasia on kansalle tulossa, sillä pistetäänkö kilpailu pystyyn? Pistetään vaan. Pitikö mun nyt tietää jotain tästä asiasta? Mitähän mulla olisi ollut varmaan hyvä, jos joku olisi sanonut jostain, mutta mitähän nyt en tiedä. Sanoppa siihen, kun mie en tiedä. Sanon. Sanoppa nyt siihen. Kannattaa hakea tähän kisaan mukaan, sillä tuleva UMK-voittaja palkitaan historian kaikkien aikojen ensimmäisellä UMK-kiertopalkinnolla. Voiko se olla lasia, menee rikki? Pitäisikö se olla jotain valurautaa? Se on itse asiassa aivan sun valinta, sillä tämän palkinnon voi suunnitella kuka vaan. Netistä löytyy tiedot. UMK julkistaa suunnittelukilpailun ja siinä voi voittaa paitsi rahaa, niin paljon myöskin kunniaa. Tämän voittajan valitsee asiantuntija Raati ja suunnittelukisan ohjeet löytyvät osoitteesta yle.fi/UMK, koska UMKlla ei ole ollut mitään pystiä, jonka rokkarit voisivat rikkoa, niin nyt sellainen pitää suunnitella. Ehdotan, että kannattaisi tehdä kumista, koska kumi ei oikeastaan mene rikki. Kumista. Hei. Mä kattelin, että tuolla on tullut jo ehdotuksia jonkin verran somessa, ja yksi niistä oli, että itse asiassa se Erika Wigmanin Cicciolina sauva, joka hän oli lavalla, siinä olisi jo valmis pysti, että ideoita riittää. No niin. Kyllä. Hei, osallistukaa ihmeessä, tämä on mahtava juttu. Ja me näemme jälleen huomenna, jolloin Ylen viisuviikko huipentuu ensin Helsingin Euroviisuihin 2007 ja sen jälkeen suoraan Europe Shine a Light -erikoislähetykseen. Europe Shine a Light -erikoisohjelmaan osallistuvat paitsi lukuisat Euroviisuista tutut nimet, myös kaikki tämän vuoden viisuedustajat ja tietenkin myös Aksel Kankaanranta. Ohjelma tekee kunnia heille, joilta kisa jäi nyt käymättä, mutta myös kaikille meille. Me ollaan oltu niin kamalassa viisupuutteessa, että tää helpottaa.